Hangonsillan päiväkoti- ja koulukokonaisuus on puhututtanut lautakunnissa pitkin kevättä ja varmaan syksyllä meille tämä ensimmäisen kerran myös esiteltiin, jos muistan oikein. Ja seuraavaksi mä avaan nyt, että minkä takia mä oon Opelassa alun perin esittänyt 3-lohkoista liikuntasalia uuteen rakennukseen ja meinaan näin myös äänestää tänään. Mitä Anton puhui tuossa äsken, niin muistaakseni silloin kun syksyllä meille alun perin tämä hankesuunnitelma esiteltiin, liikuntasali oli 3-lohkoinen ja suunniteltu ajatellun oppilasmäärän mukaisesti, mutta sitten monitoimihallin suunnittelun rinnalla koulun liikuntasalikapasiteettia pienennettiin perusteluina ohjata osa koululaisista liikkumaan monitoimihallin tiloihin. Uutta rakennettaessa koululaiset ja päiväkotilaiset tarvitsevat liikuntatilat, jonne mahtuvat liikkumaan kaikki päiväkodin ja koulun oppilaat. On myös tärkeää, että uudesta rakennuksesta löytyy tila yhteiseen kokoontumiseen koulun ja päiväkodin kokoontumisia varten niin arjessa kuin juhlassa. 3-lohkoinen sali on toteutettavissa kyseiselle tontille ja 3-lohkon olemassaolo nimenomaan palvelee arkista koulukäyttöä, sillä laadukasta liikuntakasvatusta ei ole se, että me siirretään lapsia 45 minuutin oppitunnin aikana monitoimihalliin ja takaisin. Lisäksi yhden salin lisäämisellä me puhutaan hyvin kohtuullisesta summasta, huomioiden rakennuksen noin 100 vuoden investointi. Koulu on aivan keskustassa, hyvien liikenneyhteyksien äärellä, kaupungin omassa omistuksessa ja määräysvallassa. Kaupunki pystyy määrittelemään käyttöehdot palvelemaan myös muita liikkumisen ja hyvinvoinnin tavoitteita kuin markkinaehtoisuutta, jos käy niin, että monitoimihalli joskus myydään. Uusi koulu palvelee myös kaupungin elinvoimaa, eikä sitä pidä käsitellä vain kulueränä. Lisäksi ilmastonmuutoksen myötä me tullaan tarvitsemaan entistä enemmän sisätiloja liikkumiseen ja tekemiseen. Monitoimihallista huolimatta uuden koulu- ja päiväkotirakennuksen käyttäjät tarvitsevat heille oikein mitoitetut ja varustetut tilat jäähdytyksineen. Koulu- ja päiväkoti on oma kokonaisuutensa, eikä meillä ole varaa tinkiä tämän hankkeen laatutasosta, joka on kaupungin peruspalveluiden ytimessä. Eli näillä perusteilla tulen äänestämään 3-lohkoisen salin puolesta tänään. Kiitos.